No niin, tällaisten alkusanojen saattelemana niin lämpimästi tervetuloa tänne Suomen aktiivisiin työpaikkaan webinaariin. Ollaan nyt tosiaan Evakossa tällä kertaa keskuskirjasto Oodissa ja sen takia kuulitte äsken tällaisen viestin koronaan liittyen. Mun nimi on Karna Jesse ja toimin projektipäällikkönä tässä Suomen aktiivisiin työpaikkaan kokonaisuudessa. Ja meillä on tänään ihan mahtava webinaari tulossa mielenkiintoisella aiheella ja mulla on täällä kasa asiantuntijoita, vieraita ja työelämän ihmisiä mun kanssa asioista puhumassa. Ja aloitellaanko siitä, kuka olette, mistä tulet? Joo, morjens vaan, Luukkasen Antti, Liikkuva Suomi, toimitusjohtaja, Hämeenlinnassa meidän pääpaikka ja tehdään tosiaan näitä henkilöstön liikunnan, kuormituksen hallinnan ja jaksamisen projekteja. Kiitos. Ja siellä on seuraavaksi. Heikki Laukkanen Toyota Auto Finlandilta, toimin siellä HR-päällikkönä. Yes, Olli Sjöströmissä nimisi Finlandilta, toimin talousjohtajana ja sitten muiden töiden ohjelma myös vastaan kaikista HR-asioista. Yes. Eli meillä on itse asiassa aika mielenkiintoinen tämmöinen setup, erityyppisiä toimijoita tähän hyvinvointikenttään liittyen, että jos itse tässä täältä Olympiakomitean tasolta, niin ollaan ehkä kaikkein kauimpana siitä kentästä, mutta toisaalta toimitaan aktiivisesti sitten ihan valtakunnan tasolla näiden asioiden edistämisen suhteen. Ja sitten meillä on työhyvinvointikentän asiantuntija, joka sitten on aika paljon erityyppisiä erilaisia yrityksiä kosketuksissa. Ja sitten on kaksi mielenkiintoista asiakasyritystä ja keissiä, joista kuullaan sitten esityksen loppupuolella tarkemmin, että mitä olette tehneet tässä koronakevään aikana ja toisaalta pidempäänkin. Saadaan toivottavasti kuulijoille mielenkiintoinen kattaus erityyppistä tietoa ja lähtökohtaa tähän tilanteeseen. Katsotaan, saadaan tämä meidän. Noin. Agendasta sen verran, että itse vedän tähän alkuun tämmöisen lyhyen ensisanat ja alustukset. Päästän sitten Antti ääneen ja jatketaan Heikin ja Ollin kanssa sitten vähän enemmän in detail asioihin. Meillä on lähestymiskulmat sillä tavalla, että Toyotalla on vähän tuoreempi tapaus, oikeastaan voidaan puhua ehkä tämmöisestä niin kuin koronakevään aikaisesta toiminnasta ennen kaikkea. Sitten taas Sony Musicilla niin on jo vähän pidempään perspektiivinen, saadaan kanssa tästä näkökulmasta niin vähän erityyppisiä lähestymistapoja. Tosiaan itse niin kuin Olympiakomitean edustajana niin haluan ehkä tuoda alkuun sen, että meidän yritysorganisaatio ei useimmitenkaan linkitetä tämmöiseen työhyvinvointikenttään, vaan enemmän sinne huippu-urheilupuolelle. Mutta tuossa muutama vuosi sitten niin Olympiakomitea fuusioituu valtakunnallisen liikuntaorganisaation Valon kanssa, ja meistä tuli koko Suomen liikunnan ja urheilun kattojärjestö. Ja näinpä meidän toiminta-alueena ei ole enää vain se huippu-urheilu, vaan liikunnallisen elämäntavan edistäminen myös siellä työelämässä. Ja sen takia meillä on tämmöinen slogankin, että lisää liikettä työelämään. Ja meillä on hyvin erilaisia vaikuttamis- ja viestimistapoja tämän asian puolesta puhumiseen, mutta tuossa kuvissa on ehkä kaksi tärkeintä. Eli joka toinen vuosi toteutetaan tämmöistä henkilöstöliikuntabarometria, jolla me skannataan oikeastaan valtakunnallisesti sekä yritysnäkökulmasta että työntekijänäkökulmasta, että minkä tyyppistä henkilöstöliikuntaa ja työhyvinvointia Suomessa toteutetaan. Ja sitten meillä on yrityskohtainen työkalu, Suomen aktiivisin työpaikkakartoitus, jolla sitten yksittäinen yritys voi lähteä tarkastelemaan ja auditoimaan sitä omaa toimintaa. Ja nämä taitaa olla molemmat teille Toyotalla ja Sonyllekin tuttuja työkaluja, tämä Suomen aktiivisin työpaikkakartoitus. Ja sitten Liikkuvat Suomihan meillä tässä Suomen aktiivisin työpaikkakokonaisuudessa on yksi meidän laatukumppaneita. Niin. Tosiaan tänään meillä on aiheena tämmöinen vähän kokonaisvaltaisempi, ei pelkästään liikunta-asia, mutta varmaan ehkä liikunnan kautta lähestytään tätä etätyön kuormitusasiaa, kun se meillä kaikilla on lähellä sydäntä. Ja halusin tuohon tuoda semmoisen nippelitiedon tuolta henkilöstöliikuntabarometrista, että meillä on Suomessa itse asiassa tilanne aika hyvin. Meillä on pitkään tehty järjestelmällistä toimintaa, hyvinvointitoimintaa, ja itse asiassa noin 25% suomalaisista työpaikoista tukee henkilöstön liikkumista tavalla tai toisella. Mutta nyt tosiaan maaliskuussa tilanne vähän muuttui. Meillä iski, kaikki tietää oikein hyvin, koronan, ja meillä tuli aika äkilliset muutokset arkeen ja työskentelytapoihin, ja oikeastaan meidän koko elämä mullistui. Ja
toin tällaisen Raukkaparkan miehen kuvan tuolta kuvapankista. Tämä ehkä kuvaa semmoista, miltä meidän arki näyttää jopa vapaa-ajalla, mutta ennen kaikkea töissä. Eli ollaan paljon paikallaan, istutaan pitkiä aikoja ja meiltä on semmoinen luontainen liike, helposti puuttuu arjesta. Ja tämä itse asiassa sitten heijastuu meidän kokonaishyvinvointiin, myös sinne kuormituksen, mielialan ja suorituskyvyn puolelle. Mennään niihin asioihin sitten vähän tarkemmin. Tekisi mieli päästä itse tästä hirveästi puhumaan, mutta ehkä mä säästän teille pikkasen tätä aihetta. Mutta kivasti olet tuonut tuohon kuvaan modernia teknologiaa myöskin, niin kun tässä sitä käytetään, niin selkeästi mukana. Kiinnitin huomiota, joo, että tässä ihan uusin älypuhelin, koskaan toi Nokia. Jees, mutta tosiaan ehkä silleen, niin kun, jos tätä tiivistää, mitä on tapahtunut, niin meillä on tapahtunut hirveän isoja muutoksia lyhyessä ajassa liikkumisen määrässä ja laadussa. Tapahtunut tämmöistä polarisoitumista ehkä liikuntalajien välillä, että tietyt lajit on oikeastaan loppunut kuin seinään tai varsinkin keväällä loppu, ja toiset taas ulkoliikuntalaji kasvo. Teillä heidän puolella varmaan tai teidän järjestelmästä toi näkyy datassa aika hyvin. Mutta ehkä isoin muutos on se, että semmoinen suunnitelmallinen liikunta on jopa kasvanut nyt tämän kuluneen korona-aikana, mutta semmoinen huomaamaton pieni liikunta, kun siirrytään kerroksesta toiseen vaikka työpaikalla tai ylipäätänsä siirrytään työpaikalle, niin se on vähentynyt. Tämän kiinni kuromiseen me tarvitaan jonkun tyyppisiä uusia ratkaisuja. Ne ei niin kuin automaattisesti tule siellä kun kotitoimistolla päkerrellään sen tietokoneen ääressä. Ja nämä on ehkä sellaisia asioita, mitä kiva kuulla, miten te olette lähteneet ratkaisemaan tahoillanne tätä asiaa. Ja sitten on tietenkin nämä työn laadun muutokset, että nyt tehdään töitä pitkälti neljän seinän sisällä yksin. Ja tämmöinen sosiaalinen aspekti ja yhteisöllisyys, niin semmoisen tärkeys on ehkä niin kuin huomattu ja siihen herätty nyt tämän vuoden aikana. Joten mä ehkä oikeastaan niin kuin näkisin tässä myös valoa tunnelin päässä ja näen semmoisen valoisan puolen, että tämä on pakottanut meidät yksilöt ja yritykset niin kuin uudella tavalla lähestymään tätä hyvinvointikulmaa. Tämä on pakottanut ehkä niin kuin kirkastamaan ne meidän tarpeet ja tavoitteet ja mun mielestä nyt viimeisen puolen vuoden aikana tullut enemmän ja enemmän tämmöisiä kokonaisvaltaisia ratkaisuja. Että ei ajatella vaan liikuntaa yhtenä osa-alueena ja henkistä kuormitusta toisena, vaan pyritään luomaan semmoisia ratkaisuja, jotka tukisivat tätä kokonaisuutta paremmin. Ja mun mielestä nämä case-esimerkit, sen verran kun olen teiltä jo kuullut vähän etukäteen, niin ihan loistavia esimerkkejä siitä. Niin. Mutta hei, pitemmittä puhetta, niin tuossa oikeastaan vielä yhtenä havainnekuvana se, että miten tämä liikkuminen vaikuttaa meidän aivotoimintaan, ja tämä heijastuu sitten esimerkiksi palautumisen ja mielialan kautta meidän suorituskykyyn ja ihan suoraan tämmöisen niin kuin aivotoiminnan tehostumisen kautta. Vaan mun aikani on käyttänyt, niin mä ehkä palaan tähän ihan tarvittaessa myöhemmin, jos mun tarvii jotain taustuttaa tässä, niin mä päästän Antin ääneen. Kiitoksia ja ole hyvä, Antti. Kiitos, Jesse. Joo, ja mun tarkoitus tosiaan on pikkasen avata tätä juttua, että mitä me noin ylipäätään tehdään ja mennään sitten käytäntöön, ettei puhuta pelkästään teoriasta, niin saadaan kuulla sitten, miten ihan oikeasti sitten kentällä asioita tehdään ja miten edistykselliset toimijat toimii sitten tässä, että miten motivoidaan ihmisiä liikkumaan ja pitämään huolta siitä arkisesta jaksamisesta. Mutta kuten Jesse hyvin avasikin, kiitos siitä vielä, niin kyllähän se on nyt näin, että miten tässä muuttuvassa arjessa pystyy turvaamaan tavallaan sen oman henkilöstön ja ihmisten voimavarat. Mekin ollaan paljon kyselty tässä niin kuin kevään aikana ja kesän aikana ja syksyn aikana, että miten menee. Ja kyllä siellä selkeästi niin kuin semmoinen kaikupinta on, että se, niin kuin se rytmi siitä, että se luontainen liike tosiaan päivästä puuttuu tavallaan kokonaan tosi monelta. Ja sitten mitä kaivataan erityisesti, niin on kyllä työkavereita ja niitä kahvipöytäkeskusteluita ja sitä yhteisöä ja sitä niin kuin yhdessä tekemistä. Että täälläkin vähän erityyppisiä tehtäviä, mitä on kuullut esimerkiksi Toyotalta ja Sonilta, mutta sielläkin niin kuin vähän luovempaa tiimiä ja niistä kuullaan myöhemmin, mutta tarpeet on hyvin erilaisia ja ehkä enemmän on vahvistunut se, että kun ihmiset on erilaisia, ne kaipaa erilaisia asioita. Ja nyt sitten ehkä semmoinen tavallaan hyvä puoli, mäkin haluan nähdä aina niin kuin sen hyvän puolen lasi on puoli täynnä, niin niitä taitoja on nyt kaadettu. Eli ei, niin kuin ehkä ollaan päästy siitä yli, että ei voida puhua niin kuin työasioista tai vapaa-ajan asioista, vaan sitten ne niin kuin automaattisestikin nyt on sekoittunut. Ja sitä kautta ollaan sitten huomioitu enemmän ihmistä kokonaisuutta. Saanko mä yhden nopean nippelin tähän tuoda? Tuossa Twitterissä ja itse asiassa yksi toimija teki kanssa kysely, että mikä asia edesauttaisi tällä hetkellä, tai syyskuun alussa, niin edesauttaisi sun jaksamista töissä kaikkein eniten.
Siinä on laitettu paljon ergonomiaa tai pystypöytiä ja muuta tämän tyyppisiä. Ja itse asiassa ylivoimainen ykkönen oli se, että pääsis keskustelemaan vapaamuotoisesti omien työkavereiden kanssa töistä ja muusta. Eli semmoinen niin kuin sosiaalinen näkökulma oli niin kuin kesän jälkeen kaikkein eniten tarpeen. Ja mun mielestä se oli mulle ainakin semmoinen avartava juttu, että me ehkä vähän liikaa mietitään niitä fyysisiä tavallaan ympäristöasioita, meidän pitäisi miettiä isommin. Kyllä. Hyvä pointti. Ja alleviivaa sitä samaa, mitä mekin tuolta kuullaan. No mitä käytännössä sitten tehdään, niin se, että kaikki tietää, että sun ottaa laittaa puhelimen yöllä laturiin, niin ei selvi seuraavasta päivästä, kun puhelimessa ei akku riitä. Me käytetään hirveän paljon teknologiaa tuolla, että täälläkin on molemmissa valmennuksissa käytössä tämmöinen body battery feature, esimerkiksi tuota älyrannekkeesta mittaa sykettä, sykevälivaihtelua, hermostollista kuormittumista, palautumista. Sitten sieltä näkee, että hetkinen, jos mussa on 15% akkuu aamulla jäljellä, niin se on ihan sama juttu, että oh no, että en mä selviä tästä päivästä, kun mussa ei akku riitä. Mm-hmm. Sitten se valmennusohjelma tuo sinne viikko kerrallaan se yksi pikku juttu, mikä on kaikki arjessa mahdollista tehdä, niin niitä juttuja, että miten sitä virran määrää pystyttäisiin lisäämään. Varmistaa ensin palautuminen ja sitten katsoa sitä kuormituksen ja levon tasapainoa. Ja tosiaan, kun yli puolet kokee väsymystä joka päivä ja vain 4% tutkimusten mukaan Suomessa kokee olevansa virkeitä päivittäin, niin kyllähän se niin kuin enemmän nukkuminen on se suorin keino siihen oman suorituskyvyn parantamiseen. Se ei ole muuttunut mihinkään myöskään koronaan. Kyllä. Tai itse asiassa jotain valoa tunnelin päässä muistan kuulen johonkin First Beatiltä, että jonkun verran nukutaan nyt enemmän kuin aikaisemmin. Ja se on taas just näitä, jos miettii lasi puoliksi täynnä, niin niitä valoisia juttuja. Kyllä. Eli osa siitä työmatka-ajasta on mennyt nukkumiseen, että saat valoisia. Sitten kun yrityksellä teilläkin on ne liiketoimintasuunnitelmat ollut pitkäänkin, on pitkän tähtäimen suunnitelmat ja keskipitkän tähtäimen suunnitelmat, mutta ihmiset on ainoa voimavara, joka tekee yleensä ainakin sen 100% tuloksista, ei 99%. Niin missä sitten on niin kuin ylipäätään noin keskimäärin, niin missä on ne ihmisten kunnossapidon suunnitelmat, pitkän tähtäimen suunnitelmat? Minkä takia aika usein, mitä me ainakin nähdään, että työhyvinvointiin sijoitetut jutut on sellaisia taikatemppuja, hetkellisiä juoksukilpailuja sinne tänne tai tuonne. Se on vähän sama asia, kun yrittäisiin vaihtaa CRM-järjestelmää joka vuosi. Mm. Niin onhan siinä ihmiset helposti vähän sekaisin, että hetkinen, että mikä tässä nyt on sitten niin kuin se juttu niin kuin tämän kohdalta. Mutta kyllä se, niin kuin, just, että kun tehdään kestävästi asioita ja suunnitelmallisesti ja askel kerrallaan, ettei lähdetä tavoittelemaan sitä niin kuin pikavoittoa, vaan sitten kestävästi kehitetään sitä asiaa, niin kyllä sieltä sit voidaan saada tuloksia. Ja tuossa Sonillakin ollaan kohta 2 vuotta valmennettu, niin se alkaa olla jo näissä jutuissa aika pitkä pätkä. Mutta kyllä niin kuin jaksava johtaja on hyvä johtaja ja sama pätee kyllä työntekijöihin. Me lähdetään aika lailla, että kun siis luentoja on, mittauksia on, mä en sano missään nimessä, että mikä olisi huonoa, että kaikki mitä tähän niin kuin liittyen tehdään, niin on hyviä. Ja just niin kuin on mahdollistettu, niin kuin sinäkin sanoit hienosti tuossa, niin monessakin paikassa se, että voidaan liikkua ja on liikuntasetelit tai siis nämä kortit ja muut vastaavat. Mutta sitten ihmisillä saattaa vielä olla niitä visioita, että kyllähän periaatteessa kaikki tietää, että pitäisi nukkua ja pitäisi liikkua ja pitäisi syödä hyvin ja, ja pitäisi kannustaa kavereita ja arvostaa toisia ja toimia tiimissä. Et eihän tämä nyt sillä tavalla niin mitään ydinfysiikkaa ole. Mutta sitten vaan, että yleensä se keinovalikoima, miten kun lähdetään tekemään niitä asioita, tahtoo vähän olla semmoinen kestämätön, että juostaan pikkusen liian lujaa ja sitten törmätään seinään. Ja sitten tulee vielä se masennus, kun en päässyt tavoitteisiin. Eli sitten tulee vielä se, että sitten tulee niinku tavallaan semmoinen pettymys itseensä tai johonkin. Mm. Ja sitten niinku se ei yleensä ruoki sitten sitä onnistumista taas niinku pitkällä tähtäimellä. Ja tietysti kun tänä päivänä nyt tietysti niin kuin live-kohtaamiset on jäänyt aika lailla pois, että kyllähän mekin kaikki mitä tehdään, niin tehdään verkossa. Ja esimerkiksi Toyotalle ei alussakaan puhuttu edes verkonmiin livenä, että mentiin niin kuin videototeutuksilla. Infoa tuli niin paljon siinä huhtikuussa, just mennään siinä kohta lisää. Mutta just se, että sitten kaikki pitää tietysti toimia digitaalisesti ja sen digitaalisuuden, sen teknologian pitää tukea tätä matkaa ja ihmisten yhteisöllisyyttä ja muuta vastaavaa. Me ollaan tehty tätä, meidän onneksi me ollaan tehty tätä jo vuosikausia, että niin kuin korona-aikana ei ole tarvinnut pitää purkaa liimavirityksiä tehdä tuonne juttuun, että sitten ollaan vaan niin kuin vahvistettu videotuotantoa, että me ollaan useampi 100 valmennusvideoa tehty tänäkin vuonna, että kyllä se on tullut silleen niin kuin videokameralle höpöttäminen on tullut aika lailla tutuksi kyllä, että on se ennenkin ollut ihan tuttu apu. Varmaan semmoinen digiloikka, kun puhuttiin niistä nopeista muutoksista, niin on hyvässäkin mielessä otettu myös niin kuin hyvinvointipuolella, ja tätä mä oon pitkään toivonut. Että, niin. Mutta sitten yksinään, niin kuin me tiedetään, niin se ei toimi.
Kyllä, muutakin. Kyllä, kyllä. Ja totta kai siis, nyt kyllähän mekin halutaan niitä live-kohtaamisia, eihän sitä kohtaamisen voimaa ja sitä, että pääsee näkemään reaktioita ja niin kuin menemään sen mukaan. Niin nyt sitten, kun on useimmiten, jos siellä on 100 ihmistä tai 200 ihmistä tai 1000 ihmistä niin kuin ympäri ämpäri niin kuin kameran, niin ei ollut kameroita siellä auki tietenkään. Niin ei pääse sitten näkemään, että onhan se välillä vähän semmoista yksinäistä monologiaa sitten vetää ja sitten kyselee jotain. Ja vastakkaan nyt joku edes jotain, mutta just sitten vaan, että sitten pitää tietysti olla se, että pitää osata veikata aika lailla oikein siinä jutussa, että mitä tehdään. Mm. Sen se on niin kuin tuonut siitä, että sä et pääse siihen vuorovaikutukseen yleensä siinä valmennusjutussa taas sitten niin. Sitten taas, että mitä tehdään, kuullaan niistä käytännön toteutuksessa, mutta kyllähän se hyvin monimuotoinen on ja sitä räätälöidään tietenkin sen tarpeen mukaan. Eli ohjausryhmä perustetaan, molemmissa teilläkin on sellainen, ja että sitä viedään sinne yrityksen toimintaan sisälle. Ja sitten tämä kaikki teknologia ja netissä ja mobiilissa oleva juttu, niin sitten se tukee sitä matkaa. Mm. Että eihän tuommoinen niin maailman paras teknologia, niin ei se kenenkään hyvinvoinniksi muutu niin kuin automaattisesti. Se ei saa ketään niin kuin tekemään mitään puolestaan. Eikä me valmentajakaan pystytä niin kuin lähteä lenkille tai syömään paremmin niin kuin sitten ihmisten puolesta. Että kyllähän se jää sitten sinne. Me voidaan kyllä motivoida erinäköisillä asioilla sitten siihen juttuun. Vetää edestä ja ohjata antaa suuntaviivoja ja tehdä siitä mahdollisimman mielekästä siitä koko jutusta. Ja sun hyvä vastapaino tuoda sitten siihen. Ja tässä nyt lähinnä en lähde noita purkamaan enemmän, mutta räätä löydään joka kerran. Että tosi nyt on muutamia teemajaksoja. Ja aika usein, kun valmennuksia tehdään, niin sitten saattaa olla noidenkin hybridejä, että sitä sitten niin tehdään, miten se askelet alkaa. Me lähdetään siitä, että mitään niin kuin parin kuukauden hokkuspokkustemppua ei tehdä missään vaiheessa. Sitten kannattaa ottaa joku muu toimija. Me lähdetään rakentamaan sitä niin kuin määrätietoisesti ja halutaan aidosti tuloksia tuottaa ja tuottaa aitoa lisäarvoa ja merkitystä ja vaikutusta sitten sinne, missä ikinä ollaan. Tuossa jos miettii tämän päivän aihetta, että kuormitus haltuu etäaikana, niin tuolla varmaan monta semmoista teemaa, mikä useammassakin yrityksessä resonoi. Mielen hyvinvointi, motivaatio, asiat, kuormituksen hallinta ja resilienssi. Et tämän tyyppisistä paloista se pystyy, että mikä se sitten on se oma lähtökohta, mihin halutaan aikana tarttua, niin sieltä löytyy. Kyllä. Ja vaikka tässäkin nyt on paljon tätä kamaa, niin eihän me kaadeta tätä niin kuin kerralla ihmisten niskaa, vaan se otetaan yksi teema, yleensä lähdetään starttijakso niin kuin rauhassa liikenteeseen. Ja käytännössä se on yksi otsikko ja yksi viikko. Et hyvin, hyvin yksinkertainen asia, mikä on arjessa läsnä. Eli esimerkiksi digivehkeä kiinni 9 illalla. Minkä takia? Mitä mä siitä hyödyn? Ja sitten siitä, sitten kun on mittari, joka näyttää sitä podcasteria ja muun vastaavaa, niin sitten saadaan askel kerrallaan tosi pikkujuttuja. Mutta sitten jos heti niin kuin puhutaan jostain semmoisesta niin kuin liian hifi-asiasta, että se menee ihmisiltä jo yli hilseen, että ei edes ymmärrä, mitä se tarkoittaa tai sen merkitystä tai vaikutusta, niin ei me nähdä, että semmoisilla ohjeistuksella on hirveän paljon lisäarvoa sitten niin kuin ylipäätään. Että kyllä se pitää olla hyvin ymmärrettävää ja arjessa niin kuin mahdollista ja saatavilla olevaa. Ja kaikki ne keinojutut, mitä siellä tehdään, niin pitää olla koskettaa sitä normaalia arkea. Vaan semmoisilla jutulla voidaan saada oikeasti tuloksia. Tuossa on mun yhteystiedot. Totta kai me ollaan valmiita auttamaan kaikkia ja vastaillaan mielellään kaikennäköisiin kysymyksiin. Me tehdään tosi paljon erinäköisiä kartoituksia ja ratkaisuehdotuksia, eikä ne niin kuin siinä mielessä vielä maksa yhtään mitään. Ja sittenhän totta kai asiakkaat voi miettiä, että jos siitä on riittävästi lisäarvoa ja hyötyä, niin sitten lähdetään matkaan. Nyt annan viestikapulan eteenpäin ja aika lailla aikataulussa ollaan ehkä vähän jäljessä, mutta hei, se oli se kuulutus siinä. Toyota, ole hyvä. Kiitoksia. Yes. Tosiaan Heikki Laukkanen ja toimin HR-päällikkönä tuolla Toyota maahantuonnissa. Ja muutama slaidi tässä nyt tästä meidän keväällä käynnistyneestä yhteistyöstä Liikkuvan Suomen kanssa. Ja ehkä vähän siitä, että miten tähän pisteeseen on päädytty ja mitä tässä ekan puolen vuoden aikana on nyt saavutettu ja ehkä sitten opittu tulevaa varten. Meitä on tosiaan tuolla Toyota Suomen maahantuonnissa niin kaksi yritystä, kaksi sisaryritystä, Toyota Auto Finland, joka vastaa autojen maahantuonnista, ja Toyota Finance Finland, joka sitten tarjoaa rahoituspalveluita uusiin jo käytettyihin autoihin. Meitä on yhteensä noin 105 työntekijää, siellä kaikki tekee aika pitkälti semmoisia normaaleja konttorihommia, ja nyt viime aikoina sieltä kotikonttorilta käsin hyvinkin pitkälti. Tänä vuonna tulee 25 vuotta meille niin kuin Toyotan tehtaan omistuksessa täyteen, nyt ollaan siinäkin mielessä niin kuin pitkällä, mutta juuret menee sitten tuonne perheyritykseen Korpivaaraan niin kuin vielä pidemmälle, ja meillä on paljon ihmisiä töissä, jotka on aloittanut jo siellä siinä vaiheessa, eli kohtuu korkea keski-ikä
Viime vuosina toki nyt täydennetty sitten vähän nuorempaa porukkaa sinne, että pikkusen keski-ikä laskee ja sinne on ehkä nyt muodostunut tämmöinen niin nuorempienkin työntekijöiden porukka. Mutta noin niin keskimäärin ja yleisesti ottaen tosi pitkiä työsuhteita ja tosi tyytyväisiä ja pitkään viihtyneitä työntekijöitä. Liikunta ja tavallaan sen henkilöstön hyvinvoinnista ja aktiivisuudesta huolehtiminen on siinä mielessä, niin kuin silloin jo pitkät perinteet meillä on ollut pitkälti tämmöinen niin henkilöstökerhovetoinen. Siinä on ollut tämä sosiaalinen ulottuvuus aika niin kuin vahvasti mukana. Että siellä on ollut myös muitakin kuin näitä niin kuin liikuntaan liittyviä kerhoja, mutta muun muassa lentopalloa, golfia, joogaa, kuntosalikerhoa löytyy edelleenkin. Mutta on ollut myös viinikerhoa ja keilailukerhoa ja kulttuurikerhoa ja niin poispäin. Siihen rinnalle on nyt sitten tässä viimeisen 10 vuoden aikana tullut myös tämmöinen enemmän omatoimiseen niin kuin liikkumiseen tähtäävä tukimuoto, eli nykyään e-passin kautta tarjotaan sitten liikunta- ja kulttuurietu. Ollaan toki pyritty tässä niin kuin viime vuosina myös sitten ehkä just auditoimaan omaa tekemistä ja miettiä, että onko siellä sellaisia asioita, mitä voidaan vielä kehittää. Meidän jatkuva parantaminen on semmoinen hyvin toivottomainen perusarvo. Eli meillä on tuo Suomen aktiivisen työpaikkasertifikaatti pari vuoden takaa ja nyt ollaan just päivittämässä tässä uudestaan. Ja sitten ollaan tosiaan tarjottu henkilöstölle mahdollisuus sitä omaa aktiivisuustasoa, just sitä, ehkä eniten just sitä palautumista seurata ja arvioida näiden tämmöisten vapaaehtoisten First Beat-mittausten avulla. Sinne saatiin reilu puolet porukasta tuossa nyt tänä vuonna mukaan. Sitä edellisenä vuonna oli vähän enemmän vielä. Antaa meille myös niin kuin hyvän lähtökohdan tehdä sitten tiivimpää yhteistyötä myös työterveyden ja työeläkeyhtiön kanssa. Pyritään semmoiseen kokonaisvaltaiseen ratkaisuun. Tänä vuonna, kun tätä meidän tilannetta arvioitiin uusiksi, niin tosiaan todettiin, että osa henkilöstöstä ei ole mukana näissä kerhoissa, mikä tietysti sitten rajoittaa sitä sosiaalista hyötyä, mikä niistä saadaan. Todettiin, että tosi hyvä ja semmoinen asia, mistä halutaan pitää kiinni, niin on sitten tämä oma toimisen niin kuin liikunnan ja kulttuurin tukeminen. Mutta sitten myös näissä First Beat-mittauksissa todettiin, että osa henkilöstöllä se aktiivisuustaso ja liikunnan määrä on tosi alhainen. Et siellä oli niitä, jotka liikkuu melkein päivittäin niin kuin riittävästi ja sitten taas on niitä, jotka on ehkä niin kuin vajonnut sinne passiivisten joukkoon. Ja näiden pohjalta sitten todettiin, että kaikki osapuolet oikeastaan kaipaisivat vähän lisää tukea niin kuin tämän aktiivisuuden ja tämän ympärille vähän lisää motivointia, haluttaisiin vielä korostaa sitä yhteisöllisyyttä ja tarjota sitä työkaluja ihmisille itselleen niin kuin ottaa sitä vastuuta siitä omasta hyvinvoinnista ja sen parantamisesta. Minkälainen porukka teillä pyörittää? Sori, mä keskeytin, mutta sanoit tuossa HR-yrityksen johtaja, niin te istuitte alassa, oliko siinä työterveys mukana? Ja... eli siis nämä First Beat-mittaukset on tehty hyvin pitkälti työterveyden kanssa yhteistyössä, että sieltä niin kuin johdetut johtopäätökset on pyritty niin kuin näiden sanotaan riskiryhmäläisten kanssa niin taklaamaan pelkästään niin kuin työterveyden toimesta, että me ei ole siihen suoraan puututtu, mutta me ollaan pyritty sitten näitä asioita, mihin ehkä pystyy HR vaikuttamaan, niin taklaamaan sitten HR ja johdon tuella sitten tietenkin. Mutta se on, meillä on semmoinen 1,5 henkeä HR:ssä ja sitten johtoryhmä siinä niin kuin tukee, niin sillä ollaan edetty. Tosiaan nyt sitten maaliskuussa niin korona pakotti kaikki vielä etätöihin, jolloin tämä sosiaalinen puoli, siitä jouduttiin tinkiin vähän enemmän vielä. Ja sitten monen ihmisen ne normaalit harrastukset ja arkirutiinit muuttuu, eli se etätyöarki helpommin ehkä tuo sitä passiivisuutta sinne, eli tämä hyötyliikunta, normi, tämmöinen arkiliikunta jää pois ja kuntosalit meni kiinni ja jumppia ei järjestetty, niin moni ehkä, joka muuten liikkuu normaalisti ihan riittävästi, niin olikin yhtäkkiä uuden tilanteen edessä. Me tosiaan oltiin onneksi asiaa jo vähän pohjustettu siinä niin kuin helmi-maaliskuussa, mutta tosiaan sitten vähän kiirehdittiin siinä niin kuin, asian lanseerauksessa. Todettiin, että just kun meitä on se 1,5 henkeä siellä HR:ssä, niin otettiin sitten siihen kumppani tueksi ja käynnistettiin Liikkuvan Suomen kanssa tuon yhteistyö huhtikuussa. Siinä vaiheessa jengi oli ollut just sen pari viikkoa jo sitten etänä. Tosiaan täysin digitaalisesti, eli kick-off pidettiin niin kuin HR:n toimesta lyhyellä asian niin kuin pohjustuksella ja esittelyllä niin kuin Teamsin välityksellä ja sitten tosiaan Liikkuvan Suomen videotervehdysten niin kuin välityksellä. Mutta tosiaan oltiin äärimmäisen
iloisia, että saatiin yli 80% ihmisistä sitten saman tien mukaan. Lähdettiin pikkuhiljaa liikkeelle, että alkuun harjoiteltiin näiden niin kuin työvälineiden, eli tämän hei-applikaation käyttöä 4 kirjauksesta ja sen applikaation käyttöönotosta, niin sai sitten lahjaksi Normin ja Eurannikkeen. Ja hienosti jengi lähti mukaan, että meidän ensimmäinen ryhmähaaste oli kirjata 1000 tuntia liikuntaa sinne applikaatioon, ja se saavutettiin puolestoista parissa viikossa, ja ennen kuin se tavoitejakso sitten saatiin päätökseen, niin oli jo ylituplasti tehty se, että silleen uskon, että tuli niinku aika hyvän saumaan toi käyttöönotto ja liikkeelle lähtö just siinä vaiheessa, kun ihmisille ehkä kaipasikin jotain uutta ja uusia ideoita siihen omaan päivän rytmitykseen ja aktiivisuuden ylläpitoon. No ja meilläkin se oli mielenkiintoista, tietysti hektistä aikaa vielä muistaa sen aika hyvin, että teiltäkin sinne tuli paljon just semmoisia niin liikkuvia palasia. Ja aika usein se meilläkin on tuo valmennuksen startti. Sitten kun tulee se päätös, että lähdetään liikenteeseen, niin sitten on kiire. Yeah. Et sitten, että voidaanko me aloittaa ensi viikolla? No, otetaanko sitä seuraavalla? No sitä seuraavalla me saadaan, okei, kyllä se onnistuu. Ja sen jälkeen sitten lähdetään rakentamaan. Mutta tietysti kun kaikki toimii digitaalisesti ja on niin kuin systeemit valmiina, niin pystytään niin ketterästi reagoimaan. Ja just toi, aika useasti meilläkin valmennuksessa just toi, että motivoidaan ihmiset mukaan, mutta esimerkiksi halutaan ottaa vaikka teknologiaa mukaan, mutta ei anneta sitä vastikkeetta. Yeah. Eli tuu ensin mukaan, osoita se, että olet kiinnostunut, haluat olla mukana, ja sen jälkeen sitten niin toi, että hyvin se niin toimii. Ja sitten siitä ihminen kokee ansainneensa sen rannekkeen niin sillä omalla tekemisellä, ja sen jälkeen sitten lähdetään niin nostamaan sitä niin askel askeleelta, tai otetaan teknologiaa mukaan, ruvetaan katsoa sitä palautumista ja niin edelleen. Yes. Mutta nyt tosiaan reilu puoli vuotta on takana, niin nyt tosiaan se reilu 80% lähti mukaan. Ollaan saatu nyt sinne applikaatioon jo yli 10 000 kirjausta, 73 miljoonaa askelta on kirjautunut sinne, nämä aktiivisuusrannekkeet on ollut siinä tosi hyvä apu, että ne ei unohdu kirjata sitten. Ja tosiaan se, mitä kaivattiin niin kuin erityisesti, oli just se semmoinen sosiaalisuus, niin ihmiset tosi hyvin kyllä seuraa toisten kirjauksia sinne ja käy kommentoimassa ja kannustamassa sitten kavereita kanssa. Että se, vaikka ei liikuta yhdessä, niin kumminkin tuo sitä yhteisöllisyyttä sitten siihen tekemiseen. Ja tosiaan nyt vähän on kyseltykin ihmisille, että mikä nyt on tämä ensimmäinen puoli vuotta tuntunut, niin tosiaan on tuonut ihmisille apua ja työvälineitä niin kuin sen oman aktiivisuuden seurantaan. Melkein puolella niin jopa nostanut sitä niin kuin motivaatiota liikkumiseen aikaisemmasta ja kyllä se yhteisöllisyys sielläkin niin kuin on tuntunut ja välittynyt meille. Tässä nyt tosiaan vielä nopeasti top 10 lajit, aika lailla tämmöisiä normi liikuntamuotoja ja ehkä tuommoisia ulkoilupainotteisia, mutta siellä on kyllä puutarhanhoitamista ja ratsastusta ja muutakin sitten. Niin ja sitten kun siinä scrollailin, niitähän on kymmeniä, kun tuolla löytyy yli 500 lajia, mitä niin kuin pystyy sille merkkaamaan, että just on painotettukin, että se, että ollaan vähän enemmän paikallaan niin kuin öisin ja vähän vähemmän paikallaan päivisin, niin siinä on niin kuin oikeastaan se niin kuin liikunnan ja palautumisen väliltä niin kuin se, mitä haetaan. Että ei sillä ole mitään väliä, mitä teet, kunhan teet semmoista juttua, mikä olisi vähän edes mielekästä, niin sitä sä haluat tehdä sitten huomennakin tai seuraavana päivänä ja näin edespäin. Sitten se lähtee niin kuin se pyörä vaan pyörii oikeaan suuntaan. Joo, ja sieltä saa hyviä vinkkejä, kun katsoo, mitä kaikkia kaverit on esimerkiksi käynyt kokeilemassa folderoinnista ja muistaa oikein, niin hyvä seuraa. Mutta se, mikä meillä oli tosiaan niin kuin tässä etätyönäkökulmassa ja kuormituksen hallinnassa tärkeää, niin oli myös seurata sit näitä hyvinvointikirjauksia, mitä sinne järjestelmään voi myös tehdä, että just se nukkuminen, mutta myös nämä niin kuin työpäivän aikana tapahtumiset, tavoittamiset ja vedenjuonit ja aktiiviset ja ergonomiset työasennot, niin on ollut nyt tässä tämän puolen vuoden aikana kyllä tosi hienoa nähdä, että ihmiset on ottanut semmoisen niin kuin oman vastuun siitä tavallaan. Me totta kai yritetään tukea, mutta ne on kumminkin kaikki aika yksiköiset siellä omassa kotikonttorissaan, niin tämä on ollut tosi positiivinen asia kyllä. Kyllä toi lähettää niin työnantajapuolella semmoisen aika vahvan signaali, että tämmöisiä asioita me toivotaan ja halutaan, että tekisitte. Välitämme hyvinvoinnista näin, että tämmöinen palvelu ja kokonaisuus on niin kuin näinkin lyhyessä ajassa niin kuin, laitettu pystyyn. Mutta tosiaan ehkä nyt tällä puolen vuoden kokemuksella niin varmasti niin kuin, ollaan huomattu, että viestintä on tärkeää. Et varsinkin tuossa kesäloman aikana niin tietyt ihmisiltä ehkä unohtu
mitä kaikkea tämän meidän niin kuin ohjelman ympärille oli sovittu ja tota, mitä mahdollisuuksia esimerkiksi käyttää tuntityöaikaa liikunnalle tota, meillä on käytössä. Eli semmoinen niin kuin aktiivinen viestintä on ollut meillä ehkä jaettu silleen, että meillä on ollut niin kuin HR:n toimesta omassa Teamsissa niin kuin muistuttelua asiasta ja kysymyksiä, vastailua ja semmoista keskustelua, mutta sitten tosiaan tosi paljon tulee sisältöä niin kuin Liikkuvan Suomen toimesta sitten taas just ehkä näiden teemojen mukana, mutta myös alku oli sitten näistä niin kuin vähän ehkä muuttuneeseen työtilanteeseen, etätyöhön kaikkeen liittyvää niin, tota, viestintää. Kannustimet kannattaa miettiä siinä alkuvaiheessa jo kyllä varmasti niin kuin, tota, kuntoon, että aktiivisuusrannikkeella houkuttelu niin, tota, toimi tosi hyvin siinä alkuvaiheessa, ja meillä on ollut tosiaan käytöstä, että saa tunnin työaikaa käyttää liikuntaan per viikko, kun sen kirjaa sinne applikaatioon, niin tota, se on hyvä, kun ihmiset merkkaa sinne, että täällä on nyt se tunti, niin muutkin muistaa tai niin mä en ole käyttänyt tällä viikolla sitä tuntia, ja toisaalta sitten taas antaa meillekin palautetta siitä, että onko tämä ollut hyvä motivaattori vai ei. Toikin niin kuin heti ajattelin, että tunti viikossa, että saa käyttää liikuntaa, että toihan on ihan kiva, mutta sitten mä tajusin laskea itsekin sen, että montako viikkoa vuodessa on, ja sitten rupesin laskea, että hetkinen, jokainen varmaan osaa summata tämän yhteen, että on toi nyt ihan merkittävä juttu teilläkin molemmilla, että saa niin kuin joka viikko niin kuin tämän lisäksi, että tehdään tämmöisiä tukitoimia, niin onhan toi aivan mahtava ele ja sinänsä niin kuin ketä siellä ikinä onkaan niin kuin kuulemassa, niin hyvä haasto, että kannattaa kyllä olla ketterä ja kokeilla näitä juttuja, koska selkeästi sillä saadaan vaikutusta ja niin kuin saadaan sitten vaan sitä motivaatiota ja sitä, niin kuin, että kesken työpäivänkin välillä, jos ei oikein lähde, niin on mahdollisuus lähteä tekemään vaikka pieni ulkoilu ja tulla sitten pressipäällä takaisin, että onhan se kaikin paljon järkevämpää sillä tavalla. Ja moni ehkä vähän kipuilee, että saisiko minä nyt tässä kesken työpäivän. Ehkä tunnistaisi, että joku lenkki voisi tehdä kävelylenkin hyvää, mutta mä oon nyt kellokortilla niin sanotusti. Mm. Sitten jos tuommoinen lupa johdoltaan tullut, niin ihan eri tavalla sitten niin varmaan niin psykologisestikin mahdollista lähteä sinne. Kyllä. Ja tosiaan niin me ollaan oltu tyytyväisiä siihen, että on ollut tämmöistä niin vaihtelevuutta niissä teemoissa. Nyt on myös tämmöinen palautumiseen liittyvä jakso meillä tuolla tota, ohjelmassa, mikä on ollut nyt tämä kaunusaikaa tosi tervetullutta kyllä. Mutta, tota, mutta siellä just pyritään vaihtelemaan sen niin kuin, enemmän sen liikuntapainotteeseen ja hyvinvointia näiden niin kuin teemojen välillä, että saadaan kaikki mukaan. Ja kyllä tosi tyytyväisiä ollaan tuohon, niin kuin, että se yhteisöllisyyskin on tälle etänä toteutunut, että ihmiset jakaa sinne tota, näiden kannustusten lisäksi myös sitten kuvia omilta tota, kävelylenkeiltä tai jostain turnauksista tai muualta ja muut pääsee kommentoimaan, niin sitten niin on tuon niitä kahvipöydän keskusteluja sitten ehkä tämmöinen virtuaalisen maailman. Mutta jes, kiitoksia. Me ollaan vähän aikataulusta jäljessä, mutta ole hyvä. Otettaisiko me tähän väliin, jos siellä, onko siellä yksi kysymys voitaisiin ottaa välissä, Joo. Jos sieltä on tullut, niin. Oletteko kokeneet, että kaikki eivät halua jakaa liikkumiseen liittyvää dataansa muille? Eli onko tässäkin tietty porukka aktiivisesti jakamassa suorituksiaan, kun taas vähemmän liikkuvat kokevat tämän liian kilpailuhenkiseksi? Miten olette motivoineet tämän tiimoilta etenkin heitä, jotka hyötyisivät liikunnasta eniten? No niin, meillä tunnistettiin tämä ja varmaan niin kuin näistä first beat-mittauksistakin niin kuin oli pääteltävissä, että siellä on osa, jotka sitten ei halunneet osallistua kyseiseen mittaukseen ja muihin, niin tota, ollaan sitä ehkä niin kuin pyritty kunnioittamista niin kuin ihmisten yksityisyyttä ja tota, pyritty tekemään niin kuin näistä perusohjelmasta sellainen niin kuin kaikki mukaan niin kuin, tota, toivottava, mutta et ei sitten haluta niin kuin rakentaa sitä palkitsemista tai muuta niin kuin pelkästään sen varaan, että olisi tota, hirveästi kilpailua tai pitäisi välttämättä olla jakamassa. Että kyllä ne saa ne omat tallennukset sinne järjestelmäänkin laitettua yksityisiksi ja tota, muuta, että et sen saa tehdä silleen omalla tahdilla ja omassa rauhassa, jos haluaa. Ja voi siitä käydä kommentoimassa muiden päivityksiä ja tota, olla silleen mukana. Joo, just tuolla tavalla, että ainakin ollaan koitettu viestiä, että kun sä voit valita kuitenkin, että kenelle sä näytät suorituksia. Totta kai voi niin kuin näyttää tai niin kuin tehdä sitä
itsekseensä sitä juttua, mutta siitä huolimatta siellä ei niin kuin kukaan johdosta tai mistään pääse edes seuraamaan kenenkään henkilökohtaisia kirjauksia, mutta niitä, vaikka jos meillä on yhteinen tavoite, niin sitten kuitenkin ne kaikki suoritukset, mitä siellä on, niin voidaan laskea yhteiseen tavoitteeseen mukaan. Tai esimerkiksi Sonilla on ollut muutamia tiimikisoja, mistä kohta niin kuin lisää, mutta sitten just, että kun siellä on ryhmä, niin sitten sieltä ei enää tulekaan niin kuin yksittäinen henkilö, ei edes pysty laskemaan sitä auki. Että ei missään yleensä tule semmoista niin kuin, tavallaan fiilistä, että tässä nyt vahdataan tai näin edespäin, vaan mieluummin, että jokainen saa todellakin sillä omalla tyylillänsä. Niin kuin oma elämäntilanne, meillä kaikilla vaihtelee se niin kuin elämän aikana ja kuntopohja ja kuntotilanne ja kaikki vaihtelee. Voi olla vähän sairauksia, voi olla mitä tahansa. Lähinnä se, että tehdään niitä juttuja ja pidetään siitä omasta jaksamisesta, kuormituksen hallinnasta kiinni niin kuin sen oman tilanteen ja oman niin kuin sen jutun mukaan. Ja sitten just, että me ollaan vähän niin kuin koetettu viedä sitä siihen suuntaan, että ei ole mitään syytä olla lähtemättä mukaan. Sen takia, että kaikkihan hyötyy siitä, että panostetaan siihen omaan jaksamiseen ja siihen, että tehdään sitä hyvinvoinnista vaan niin kuin näkyvämpää, tehdään niitä arkisia pieniä juttuja. Ja eihän siinä ole niin kuin mitään syytä olla osallistumatta, kun tämä ei ole se juoksukilpailu, eikä ketään palkita sen mukaan, joka juoksee pisimmältä tai kovimmin. Niin, ehkä varmaan tässä sosiaalisessa puolessa on, ehkä se on niin kuin aputyökalu oivalluttaa ja innostaa, inspiroida, niin kuin tehdä näkyväksi se, että muutkin liikkuu ja millä tavalla muut liikkuu. Mutta ja hienohan se olisi, että kaikki olisi mukana, mutta meitä on hyvin erityyppisiä ihmisiä, jotka tykkää toisesta lajista, toisesta. Ja niin se on somen käyttäytymisessä muutenkin, ei kaikki halua sinne laittaa yhtään mitään. Mun mielestä on, sitä pitää kunnioittaa, niin kuin Henki sanoikin. Mutta sitten voihan siellä olla jotain kuvakilpailuja vaikka, että vuoden hauskin kuva. Niin, että jos nyt joku innostuu siitä laittaa vähän enemmän kuvia, niin tämän tyyppisiä. Itse mietin, että mitä siellä voisi keksiä ratkaisuista. Ja kyllä se just pikkasen pilke silmäkulmassa, tämä saa olla hauskaa, tämän ei pidä olla vakavaa. Ja, niin, että, ja just tuossa, kun oli tuo viinijuttu esimerkki, niin tuo oli sinänsä hyvä esimerkki, että mehän ei esimerkiksi kielletä missään nimessä keneltäkään yhtään mitään. Mutta sitten kun se näyttää se body battery, että mitä se nyt sitten vaikka viinipullo tai kaksi viinipulloa tai mitä ikinä, että mitä se vaikuttaa, että kuinka pitkään se laahaa oikeasti se oma kehon akku, niin ihmiset rupeaa futsimaan niitä juttuja, että hetkinen, vaikuttaako toi oikeasti noin paljon? Ja sitten kun siellä onkin joku mittari, joka näyttää sitä juttua, ja sitten aletaan niinku oikeasti tekemään sitä, että ottaa ehkä, jos ottaa sen lasillisen, niin mikä siinä elämän kuuluu maistua elämältä, ja se saa olla niinku mukavaa, ja sitä pitäisikin nauttia. Mutta just sitten, että ehkä jää se niinku kolmas tai neljäs lasillinen sitten ottamatta, ja sitten miettiikin, että no hei, mä haluan olla skarppi huomenna kuitenkin. Sitten saa ne parhaat puolet tavallaan niistä kaikista asioista siitä niinku omasta elämästä, ja se on seuraavana päivänä kuitenkin valmis se seuraavan päivän haasteeseen. Taas. Sitähän siinä kuitenkin sit haetaan, että oltaisiin niinku ready to go ja ei olisi koko ajan niinku akut loppu ja yritetään mennä niinku ajaa autolla, missä ei ole ollenkaan polttoainetta tankissa eikä sitä huoleta koskaan. Eikä niinku tuulilasin pyyhkiä tuolla pesusäiliössä on nestettä ja niin edespäin, mutta kumminkin yritetään joka päivä päästä hirveätä vauhtia määränpäin. Sehän on tavallaan niinku ihan just siitä kyse. Ehkä sopii tälle Toyota maailman kohtuulliseen jutun vertauskuun. All right. Mennään hei sitten Sonin puolelle. Olli, ole hyvä. Yes, kiitos Jesse. Eli tosiaan Olli ja tuun Sony Musicin Finlandilta. Toimin siellä talouspuolella ja kuten tuossa introssa sanoinkin, että meillä ei niin kuin ole erillistä HR-funktioa, että HR on se, että meillä on niin kuin taloustilin vastuulla. Et toki saadaan tukea niin kuin Lontoosta ja Jenkeistä tarvittaessa, että siellä on isot HR-osastot. Mutta ainakin toistaiseksi vielä ollaan jokainen maalla saatu aika itsenäisesti järjestää kaikki kohdalle liittyvät asiat. Jes, vähän taustaa meistä, eli meitä on 40 työntekijää Suomessa, keski-ikäisellainen 36-37 vuotta, aika tarkkaan 50-50 naisia ja miehiä, ja on sieltä aika niin kuin laidasta laitaa, että on ihan niin kuin suoraan koulunpenkiltä harjoittelijoita, ja sitten on niin kuin eläkeikää lähestyviä henkilöitä, että sinänsä niin kuin kattava edustus eri ikäpolvia. Ollaan tosiaan Suomen yksi isommista levyyhtiöistä, klassista levyyhtiötoimintaa, live-keikkoja, new-bisnestä. Liikevaihto 17 miljoonaa euroa ja sitten Suomen lisäksi niin me vastataan noista Baltian maista, niin me hoidetaan niin Suomen kautta. Ja ollaan myös kun ne tässä muutamainen, niin me ollaan oltu etänä sieltä maaliskuusta saakka, nyt ollaan pikkuhiljaa luovat tiimit edellä palattu toimistolle niin, että niin kuin tietyn
aika tiukoja rajoituksia, että kun paljon henkilöitä saa kerralla olla toimistolla ja miten siellä saa kokoontua ja niin edespäin. Miten teillä muuten menee toi, kun tiedän siitä kylläkin jotakin, mutta just tuommoinen, että esimerkiksi kun koronan aikaa ja teitäkin ohjataan kumminkin sitä niin kuin koko Sony Musicin tasolla toimintaa, niin miten se niin kuin menee, kuinka paljon te pystytte tavallaan tekemään maan sisällä valintoja ja kuinka paljon tulee sitten niin kuin määrää annettuna vähän, että nyt tehdään näin. Mm. Se riippuu aika paljon oikeastaan niin kuin, osastosta. Et ehkä niin kuin eniten niin kuin tiukinta ohjaus on niin kuin talousosasto ihan niin kuin määrittävistä syistä, että siellä on aika niin kuin tavallaan New York-keskeinen se tuota ohjeistus ja miten pitää toimia. Toki sitten niissäkin rajoissa saa sitten niin kuin luovia tuota sen verran, mitä pystyy, mutta sitten taas henkis niin kuin HR niin hyvinkin vapaasti, totta kai tietyt guidelineit maailmalta, mutta niin kuin kaikki edut, kaikki tällaiset tavallaan palkitseminen niin on niin kuin suht vapaata. Ja sitten taas henkis niin kuin tuotantopuoli, markkinointi, niin yleensä se on aika pitkälti niin, että annetaan niin kuin tietty määräraha, joka voi käyttää, ja sitten yritetään niin kuin kustannustehokkaasti käyttää ne. Ja tietenkin aina jos on hyvä investointisuunnitelma, niin kyllä yleensä hyvin perustellun on mahdollisuus saada sitten niin kuin lisää vähän resursseja. Että siinä on se niin kuin, mun mielestä hyvä yhdistelmä sitä, että tavallaan hyvän ison konsernin edut, ja sitten toisaalta ollaan Suomessa aika pieni firma, että on vain se noin 40 henkilöä, niin toisaalta niin kuin saada aika niin kuin luovasti ja edustavasti tämä operoida. Että sinänsä sanotaan, että ketterä joissain ehkä vähän sitten jähmeen, mutta ainakin itse olen tykännyt tosi paljon tästä mallista. Yes. Sitten, että mitä ja miksi, niin no, ennen kaikkea yksi meidän keskeisiä arvoja on just se, että meille niin kuin kokonaisvaltaisesti hyvät ihmiset on ensiarvoisesti tärkeitä. Ja kuten Anttikin tuossa sanoi, että oikeastaan se on niin kuin se melkeinpä ainoa voimavara, että kyllä se on tosi tärkeää meille. Ja uskotaan vahvasti siihen, että kun panostetaan siihen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin, niin siinä on niin kuin sekä mielettömiä niin kuin tuloksia mahdollista saada sekä niin kuin firman tasolla että ennen kaikkea yksilöiden tasolla. Että varmasti niin kuin hyvinvoiva ihminen on, tai työntekijä on niin varmasti myös niin kuin tehokas ja luova ja aikansa. Vai meillä erityisesti, jos ollaan kumminkin luova ala, niin meillä on niin kuin tosi tärkeää se, että tietynlainen sellainen niin kuin luovuuskukki ja mietitään koko ajan, miten tämä voisi tehdä uudella tavalla. Koska tämä kilpailijat on niin kuin äärimmäisen kovaa vastustantaa koko ajan, niin on pakko koko ajan yrittää miettiä, miten tämä niin kuin voisi tehdä uudelleen ja paremmin. Ja tietenkin totta kai myös meidän niin kuin pääasiakkaat, eli artistit, haastaa meitä aina siinä tyyliin, että miten nyt pitäisi joku niin kuin mieletön kampanja keksiä tämän albumin tai tämän biisin ympärille. Niin minusta se on hyvä tavalla, että sitä niin kuin painetta tulee niin hyvällä tavalla sieltäkin. On pakko kommentoida tuohon, että siinä vilahti se aivokuva, en sitä siinä välissä käynyt niin tarkasti läpi, mutta kyllä niin kuin semmoinen ihan pienikin liike, siis ihan tutkimuksen valossa, jos nousee istumaan asennosta seisomaan, niin 20 sekuntia niin alkaa esimerkiksi dopamiini- ja serotonin-taso nousta aivoissa huomattavasti korkeammaksi. Ja tämä on ehkä semmoinen asia, mitä ei niin kuin vielä tieto- ja asiantuntijatyössä niin kuin tarpeeksi olla niin kuin huomioitu sitä, että se on niin kuin ihan äärettömän tehokas tapa saada niin kuin se luovuus kukkimaan. Pieni jalottelu, kävely, happihyppely ja muu. Kyllä. Kyllä. Ja sitten itse asiassa niin ollaan huomattu just noin ihan sama asia tämän korona-aikana, että toimistolla meillä kaikilla on niin kuin sähköiset pöydät, että pystyy työskentelemään tarvittaessa seisten ja sitten on sellaiset kympätasapainolaudat jokaiselle tilattiin, ketkä halusivat. Ollaan panostettu siihen ergonomiaan ja yhteistyöterveyshuollon kanssa ja muuta, mutta just niin kuin sitten tämä korona-aika, niin miksi nyt just sitten, kun tullaan kohta myöhemmin siihen, mutta miksi tällä hetkellä meillä on käynnissä kehon liikkuvuusteema, niin kuin Liikkuva Suomen kanssa, on nimenomaan sen takia, että henkilöstö saa itse äänestää 4-5 vaihtoehdosta, mikä olisi mieleisin teemajakso, ja ylivoimainen voittaja oli just oikein kehon liikkuvuus, ja ainakin siitä on tullut tosi paljon positiivista palautetta, että sellaisilla niin kuin just pienillä, että ei se tarvitse olla kuin, niin kuin mitä just liikkuu Suomen Marjaa hyvin, niin se videoissa näyttänyt, että ihan niin kuin, että siihen menee 2-3 minuuttia, niin kyllä ainakin itse uskaltaisin haastaa, että kyllä jokaiselta se 2-3 minuuttia päivästä löytyy siihen ja mielellään vielä, että se olisi siinä niin kuin, se otti pari kertaa päivässä, että ei ole sitten päivän jälkeen, kun 8 minuuttia istunut vähintään. Niin. Mutta joo, tosiaan sitten ainakin itse just niin kuin entisenä joukkuepelaajana, niin tosi
paljon usko semmoiseen niin kuin joukkuehenkeen ja muuta, niin että meilläkin on ollut just niin kuin, miten Heikkikin mainitsi, meillä on sama myös se e-passi, ja sitten meillä on nyt 3 vuotta meillä on ollut tällainen aina torstaisin tunnin yksityinen CrossFit-tunti, Sonifit, tuossa Salmisaaren CrossFit Center Helsingissä, ja se on ihan työajalla, ja sinne saa niin kuin, tasosta ja aiemmasta taustasta riippuen, että ne kaikki osallistuu, ja sitten se on vielä toteutettu just niin, että siellä ei tarvitse olla mikään CrossFit-huippu, että siellä pärjää, vaan että ne on niin kuin CrossFit-periaatteiden myötäillen tavallaan tämmöinen niin kuin hyvä jumppahetki keskellä päivää, että tavallaan että se ei myöskään se kynnys tulla sinne mukaan niin uusien työntekijöiden, niin on olisi mahdollisimman matala. Ja ollaan ainakin havaittu, että on tullut paljon positiivista palautetta siitä, että kun on ollut tämmöisiä yhteisiä aktiviteetteja, ja sitten ollaan oltu just niin kuin, no tänä vuonna ei oltu, mutta pari edellistä vuotta oltiin niin kuin levillä koko firma, ja sellaisiin, että siellä oli yhteistä laskettelua ja hiihtoja ja muuta, niin kyllä me uskotaan, että noihin tavallaan, että tietenkin nyt tänä hetkellä se vaatii aika paljon luovuutta, että yleensä ollaan, tai nyt ollaan nyt oikeastaan tiimillä aika vapaat kädet siinä, että saa sitten niin kuin parhaaksi nähdä, niin kuin ei koko firman voida kokoontua, että sitten tiimeittäin, niin eikö me taloustiimin kanssa oltiin tuossa syyskuussa niin kuin melontaretkellä tuosta Keilanimestä lähdettiin ja muuta, niin uskon, että tuommoiset pienet jutut, niin just pääsee sitä vapaat keskustelua tarjoamaan. Yes. Ja sitten oikeastaan yksi sellainen, mikä niinku ehkä mua vähän monesti ärsyttää, niin on tavallaan se, että kun ehkä yleensä niinku musiikkibisnes mielletään vähän semmoisena niinku rokkitähtimeininkinä yhä edelleen, että tavallaan, että niinku, et siellä kulutettaisiin paljon alkoholia ja elettäisiin epäterveellisesti, mutta uskaltaisin tavallaan haastaa sen, että ja miksi me niinku, jotenkin ainakin itse olen ottanut tiedolla esimerkiksi missioksi, että on niin kuin tavallaan ajatus, että haluaisin tästä vaikka 5 vuoden päästä, jos kysyttäisiin taas vastaava imagotutkimus, niin siellä tavallaan ehkä me noustaisiin verrattuna kilpailijoihin positiivisesti esille siinä suhteessa, että tavallaan me ollaan oikeasti panostettu tähän. Ja mun mielestä on tosi tärkeää, koska viime aikoina paljon on ollut myös niin kuin Avicii ja muita näitä ikäviä kohtaloita naapurimaasta, missä niin kuin noita artisteja on niin kuin kamppailu mielenterveyslomien muiden kanssa, niin siksi halutaan tavallaan niin kuin ainakin tehdä kaikkemme, että työntekijät ei joutuisi tähän samaan kierteeseen. Ja sitten myös tämmöistä on joskus kuullut, että musiikki pelasti niin urheilulta tyyppisen, niin mä jotenkin ehkä uskaltaisin haastaa tuonne, että ne voi yhdistää, että voi olla urheilun harrastava muusikko tai toista päin. Mutta jes, niin tosiaan, että kun et sit niinku 2 vuotta sitten, reilu 2 vuotta sitten, niin mietittiin, että kun meillä tosiaan on HRS taloustin vastuulla ja aika rajatun resursseilla, siis jos mennään, ettei ole yhtään allokoitua resurssia siihen, niin täyspäiväistä resurssia mietittiin, että miten, että kun me selkeästi haluttaisiin panostaa, että mikä niin olisi se keino. Ja sitten just oikeastaan niihin aikoihin, kun tätä niin työryhmän kanssa mietittiin, niin sitten Antti Liikkuva Suomesta otti yhteyttä ja tarjosi auttavaa kättä, niin ehkä tämä olisi hyvänä vinkkinä, niin kuin, jos sielläkin on nyt kuuntelemassa, niin firmaedustajia, jossa on niin pieni firma eikä välttämättä ole niin omia resursseja tähän, että muista just, että päätettiin niin partneroitu ammattilaisten kanssa, että miksi tavallaan itse keksi sitä kaikkea, jos on tämmöisiä huippuosaajia vielä niin tarjolla. Niin oikeastaan sitä kautta me sitten päädyttiin tähän Liikkuva Suomi-yhteistyöhön. Ja tuossa olikin silloin 2 vuoden takaa odottikin niin sanottu sainouskuva, kun startattiin tämä homma silloin vielä toimistolla, mutta ehkä sitten joskus päästään sinne. Ja oikeastaan lähtötilanne, niin sama, oikeastaan saman tilanne kuin Heikki sanoi, että parina vuonna tehtiin tuossa First Beat-mittaukset kanssa vapaaehtoisesti perustuvaa. Meillä se oli 97% osallistunoihin, että ihan yksittäisiä henkilöitä, jotka ei halunnut. Ja sieltä me oikeastaan huomattiin aika sellainen klassinen tilanne, että osa liikkuu tosi paljon, ehkä vähän siinä rajalla, että meneekö jopa yli, ja sitten osa liikkuu tosi vähän tai ei lainkaan. Sinänsä nyt ei tietenkään, että jokainen saa henkilökohtaisen palautteen, First Beatin asiantuntikas keskustelu, mutta me saatiin niin sit firmana niin saatiin sit niin yhteenveto siitä, miltä nämä tila kokonaisuudessaan. Sitten just siinä niin mietittiin, että jotain niin pitäisi tehdä. Ja miten me aloitettiin tämä Liikkuva Suomi-yhteistyö, niin 2018 jokainen työntekijä sai Karmin hyvinvointirannekkeen joululahjaksi, plus sitten tunnukset sinne heijahajapalveluun. Ja sitten 14. tammikuuta pidettiin kick-offi, ja miten me tämä eka vuosi meni, niin oli 4-5 teemajaksoa, arjen aktivointi nukkumalla menestykseen, energiapäivän ravinnosta, kehon liikkuvuus ja olisiko ollut mielen hyvinvointi taisi olla. Mutta ollaan tämmöisiä aika niinku perusjuttuja, mutta niinku kertaus on näissäkin ainakin itse uskon, että opintoja äiti.
Ja sitten toteutus, niin viikossa 1-2 valmennusvideoita, tai sitten aina kvartaalin päätteeksi, tai se teemajakson päätteeksi, niin sitten liikkosuunnalta tuli asiantuntija, pitää sitten tavallaan yhteenvedot, mitkä oli toplajit, miten aktiivisuus kehittyi tämän ajanjakson, jotain muita havaintoja, ja mitä tehdään seuraavaksi, ja niin edespäin. Ja tietenkin tämä nyt on vaatinut korona-aikana vähän uudenlaista lähestymistä, vaan näinkin ollaan Teams-välityksellä pidetty näin ikään kuin väliinfot. Ja sitten tosiaan sen valmennusvideon lisäksi ja sitten teemajakson lisäksi, niin jokaisella on mahdollisuus, siellä on mittava nippu erilaisia tämmöisiä treeniohjelmia, että mitä voi suorittaa vaikka tyyliin lankutushaasteita tai tyyliin keskivartalokuntoa, koreohjelma, muita. Ja mun mielestä ainakin itse, kun on muutamia nyt suorittanut, niin tosi hyödyllisiä ollut. Ja siellä on jokaisesta aina videot, että tavallaan taas kerran, että se on tehty niin helpoksi kuin mahdollista. Ja sitten ainakin vähintään kerran vuodessa henkilöstö saa päättää, mikä teemajakso haluaa seuraavaksi. Ja sitten ensi viime vuonna tähän aikaan me järjestettiin sitten koko henkilöstön kysely, että okei, nyt on eka vuosi takana. Haluatteko ylipäätään jatkaa tätä? Koetteko, että tässä on mitään järkeä tässä vai tuntuuko se vaan, että itse tavallaan niin projekti vastaavana kokee, että on tosi tärkeä, mutta kaikki muut on sitten mitään järkeä. Mutta saatiin onneksi tosi hyvää, että olisiko se niin 40, niin keskiarvo niin kuin palaute oli, olisiko 8,9, että tosi tyytyväistä porukkaa oli. Ja sitten annettiin just tavallaan mahdollisuus vähän, niin kuin, että no mitä te ehkä kaipaisitte lisää, mitä ehkä oli vähän liikaa. Sielläkin tuli just tavallaan se, että en oikein tiedä, että miten tähän suhtautuu, en ole kilpailuhenkinen, mutta mä uskon, että niitäkin me ollaan nyt pystytty ratkomaan tavallaan se, että ei tässä niin kuin, tosiaan ei ole niin kuin tarkoitus kilpailla toisiaan vastaan, niin on positiivisen kautta. Ja sitten tosiaan ensimmäinen vuosi meni yli odotusten, ja sitten mietittiin, että meni hyvin, mutta jotain tavalla, että jotta tämä olisi niinku tavallaan tietynlainen mielekästi jatkaa, ja että kun kuitenkin niinku haluttiin niinku, että jatkuvaa parantamista, että jotta se pysyy se taso tosi hyvänä, ja että saadaan, että silloin kun aloitettiin, niin siellä oli niin kuin, 86-87%, niin oli siinä ekalla jaksolla mukana, eli niin moni oli vähintään yhden kirjauksen sinne tehnyt. Ja sitten tosiaan mietittiin, no mitä. Ja sitten päädyttiin niin pitkällisten keskustelun jälkeen Antin kanssa sitten sellaiset, että onko meillä olemassa ilmaisia lounaita, ja mitä voitaisiin kehittää ja tavallaan esimerkiksi niin pelillistämisen kautta hakea sellaisia niin jokaiselle henkilökohtaisia niin porkkanoita. Tosiaan heijahajassa on niin valmiiksi määritellyt sellainen niin 6 hyvinvointitasoa, että 0 matali, 5 korkein. Ne kerääntyy henkilökohtaisesti tai hyvinvointitasot määräytyy henkilökohtaisesti pisteiden perusteella, joita saa just, kuten tässä niin Heikkikin näytti, että askelista, unesta, liikuntasuorituksista, kaverin kannustamisesta, kaverin lisäämisestä, treeniohjelman suorittamisesta. Eli tavallaan toikin jo näyttää sen, että tavallaan että on mahdollisuus päästä tasolle 5, vaikka se, että ilman, että sä harrastat maratonjuoksua tai triathlonia tai crossfittia 5 kertaa viikossa, että sellaiset pienet hyvinvointiteot ratkaisee. Ja ne tosiaan vanhentuu 12 viikon välein, jolloin tavallaan, että ei auta, että sä oot kerran päässyt sinne, vaan jos sä pysyis siellä ylimmällä tasolla, niin mun pitää koko ajan olla aktiivinen. Eli kehitettiin tämmöinen niin bonustuntijärjestelmä. Eli se, että työntekijällä on niin ainutlaatuinen mahdollisuus kerätä itselleen lomaa, voimalla hyvin ja panostamalla siihen kokonaiskaltaiseen hyvinvointiin. Ja että seuranta on 3 kuukauden jaksoissa. Sitten mikäli työntekijä on, ja ne on niin maaliskuu, kesäkuu, syyskuu ja nyt joulukuu, niin siinä kuun lopulla tasolla 3, niin hän saa 3 ilmastuntia. Sitten jos tasolla 4, niin 4 ilmastuntia ja tasolla 5, niin 5 ilmastuntia. Ja vuoden päätteeksi jää sitten keskiarvo lasketaan. Eli yhteensä on 25 tuntia mahdollista saada. Ja näin jaetaan joulupuuron yhteydessä. Ja tarkoitus, että porukka pitää ne, niin kun, jos pystyy, vaan joulun loppuisen väliin. Eli tavallaan tarjolla ilmastuomaa melkein 4 päivää, jos saa, on joka jakso taso 5. Sitten saavutetut tulokset. Eli tosiaan aluksi oli 86% työntekijöistä ja edelleen viimeisin lokakuusta, että jakso 8%. Ollaan pystytty ylläpitämään se aktiivisuus. Ja sitten aluksi oli 1-2 henkilöä siellä tasolla 5, niin nyt oli viimeisin päivitys Antilta, niin jopa 10 henkilöä, eli 29% työntekijöistä. Ja kokonaismäärä kasvanut merkintöjen, erityisesti kannustukset oli kasvanut voimakkaasti, ja olisiko askeleet taisi olla myös. Kaikki oli mennyt ylöspäin, juu, mutta se ylipäätään, että kun toista vuotta mennään, niin tasasta kasvua niin koko
vuosi, että se on tietysti ilahduttavaa seurata, kun aika monesti varmaan tämän tyyppisissä jutuissa niin kuin into rupeaa vopahtaa ja se rupeaa niin kuin laantumaan joko jyrkässä syklissä tai muuten, niin nyt ollaan koko vuosi menty niin kuin pikkasen ylöspäin niin kuin kaikessa, mitä on tehty. Mm. Niin, kyllä. Varsinkin ne kannustukset oli, mitä siinä oli, se oli niin kuin 9 kertaa ja enemmän kuin viime vuonna tähän aikaan, että se oli niin kuin jotenkin räjähtänyt se juttu. Ja sitten tosiaan se, että miten sitten tulee uusi työntekijä, totta kai otetaan kaikki mukaan, että ei ole vain ne, ketkä oli silloin kick-office pari vuotta sitten, vaan jokaiselle uudelleen. Ja eikö taloustiimissä aloitti pari uutta henkilöä elokuussa, ne sai rannikkeet hyvinvoin, tai heidän palveluja. Ja onnistunut nyt itse asiassa nousee taso 5, että siinä se, niin kuin, ollaan saatu myös uudet hyvin mukaan. Ja itse ainakin uskon, että tämä on niin pitkä matka, ennemminkin maratonjuoksuu kuin pikajuoksuu. Sitten muutama vinkki vielä, aika taitaa kohta loppuun. Tiimihaasteet, selkeästi koko firmahaasteita parempia. Ja sitten oikeiden tiimien väliset, eli vaikka talousmarkkinointi, niin se tuo tietysti semmoista hyvää positiivista kilpailua. Ja sitten, että huomattu pienikin porkkana tiimipalkinto, että meillä on ollut yksi just, että voittaja tiimi pääsi pelaa curlingiin, jokainen sai kehon koostumismittaukset ja tämän tyyppisiä palkintoja, ollut hienoja lahjakortteja ja muita. Että pieni porkkana ei ole merkittäviä, niin kuin kustannusmielessä, mutta se jollain tavalla tuo semmoisen hyvän kilpailu siihen ja pelillistäminen. Ja tosiaan korona-aikana niin crossfit-tunti on järjestetty ulkona, että siinä tavallaan ei ole myöskään ollut este järjestää sitä niin kuin korona-aikana. Ja että kaikki, ja vielä niin tavallaan haluan painottaa sitä, että meilläkin niin kuin, että ihan niin kuin sama, että onko sitten assari vai toimitusjohtaja, niin kaikilla on ihan yhtäläiset edut ja niin kuin pääsyt näihin ohjelmiin, että siinä saa olla niin kuin ihan niin tasa-arvoista toteutettu kuin mahdollista. Ja ennen kaikkea panostaa just siihen, miten ne niin vähemmän liikkuvat pienet teot ratkaisee, kuten Antti sanoi. Ja just ehkä tämä, että miten mäkin tiedollaan Antti hyvin haastoin heti aluksi, no, että itse kun harrastaa niin kestävyysurheilua, niin miten tämä palvelisi itse, joka kumminkin on jonkun verran näihin aiemminkin perehtynyt, mutta kyllä niin voi sanoa, että on tässä niin ihan valtavasti tullut uutta myös itselleen. Nyt oli niin tyhjentävä esitys, että tässä vielä itsekin jäi kuuntelemaan, huomasin, että kello juoksi siinä, mutta otetaan se tähän. Mä heitän muuten tuohon, että tässä on niinku hyvä esimerkki siitä, että just niin se johto, esimiehet ja niinku työntekijät pitää olla samalla viivalla ja samalla pelikentällä ja just se, että se oikeasti toimii, koska paljon vielä näkee tuo kentällä, mekin kun haastatellaan ja kartoitetaan juttuja, että sitä siiloutumista norsunluutornimeininkiä on kuitenkin siellä. Että kyllähän niin tämmöiset projektit, sitten jos johto ei ole sitoutunut, jos esimiehet ei ole sitoutunut, johdolta halutaan kuulla, että miksi tämä on firmalle tärkeää ja omalle esimiehelle, että miksi tämä on mulle tärkeää. Sitten niin osataan taas kerran veikata oikein ja se viestintä saada niin aidosti ja oikeasti. Mutta tuossa on hyvä esimerkki esimerkiksi talousjohtajana, niin paljonko on askeleita kertynyt vuonna 2019 ja 2020? Mä kysyin sulta luvan, että saanko selvittää tämmöisen. Joo, en ole itse asiassa laskenut, mutta kyllä keskiarvo varmaan sitä 15 000 viikosta palvelusta. 15 000 päivää about. Pikkasen yli 10 miljoonaa askelpalvelun tulossa sieltä, että ihan okosti on ollut kyllä niin kuin johto mukana ja näyttänyt omalla esimerkillä. Niin kuin, että totta kai se voi tässä kohtaa olla vähän liiankin aktiivista, mutta siitä huolimatta niin kuin tulee sitten semmoista sopivaa sparria ja sitten oikeasti, niin kuin, että ollaan mukana tekemässä ja innostumassa näyttämässä niin kuin omaa esimerkkiä siinä jutussa. Että, niin kuin hyvä lähtökohta. Ja tämä just itse tavallaan kanssa niin kuin allekirjoitetaan, että eri on se, että jos johto näyttää, että onneksi muutkin johtoryhmät on tosi aktiivisia ollut tässä, että jos meillä on aikaa se puoli tuntia, tunti päivässä liikkua tai panostaa hyvinvointiin, niin uskon, että jokaisella muullakin on. Mun mielestä yksi semmoinen, mitä tykkäsin, niin se henkilöstön osallistaminen, että saa päättää vaikka teeman tai kysyä, että hei, mitkä toimii ja mitä halutaan ensi vuonna lisää. Tällaiset jutut on tosi tärkeitä kanssa, että porukka pysyy mukana. Onko meillä, Lauri, sieltä yksi kysymys tässä? Meillä alkaa aika tulla täyteen. Niin... Joo, yksi kysymys tuli, ja siis Ollilla olikin tuohon omassa esityksessään, mutta myös ehkä yleisemminkin, niin näettekö liikuntaohjelmien vaikutuksen työterveyskustannuksissa tai sairauspoissaoloissa? No, sanotaan, että meillä se on ollut vasta sen verran vähän aikaa käytöstä ohjelmaa, ja tämä on ollut aika poikkeuksellinen niin kuin ajanjakso muutenkin sairauspoissaolojen niin kuin arvioinnin näkökulmasta, että et ne on ollut tosi alhaalla kaiken kaikkiaan. Ja mä en ehkä uskalla vielä niin kuin linjata, että mikä on ollut koronavaikutusta
ihmiset on sairastanut piilossa siellä kotona, ei ole käyty lääkärissä tai muuta, ja mikä on sitten ollut tämän niin kuin liikuntaohjelman vaikutusta. Mutta kyllä mä niin kuin uskon vilpittömästi siihen, että ainakin niin kuin fyssarikäyntejä ja tämän tyyppisiä niin kuin kustannuksia aiheuttavia niin tulee vähemmän, kun ihmiset aktivoidaan siinä niin kuin työnteon yhteydessä ja päivän mittaan ja saadaan vinkkejä siihen, että mihin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota. Ehkä se lopullinen euromääräinen analyysi on tekemättä, mutta sinänsä niin kuin näyttää nyt ainakin tällä hetkellä tosi hyvältä. Ja kyllähän jos tutkimusdataa katsotaan, niin teilläkin ensimmäinen kuukausi kun mentiin, niin esimerkiksi liikkumisen keskiarvo oli yli 6 tuntia per henkilö, siis keskiarvona. Että ollaan siellä aika valtaisasti niin kuin niiden kansallisten keskiarvojen yläpuolella. Että kyllähän mitä tahansa tutkimusdataa katsotaan, niin on tavallaan ihan hirveä merkitys niin kuin myöskin siihen, että miten ihminen oikeasti, miten niitä tulee. Mm. Ja just, mitä me ollaan kuultu ainakin yleensä vähänkään pidempään kestäneestä valmennuksesta, missä niin kuin päästään näkemään, niin kyllä siellä aika isojakin vaikutuksia on ollut myöskin tuohon asiaan ihan käytännössä. Ja sitten usein, niin mun on pakko kommentoida väliin, katsotaan aina sitä kulupuolta, että mitkä kulut on vähentynyt, kun ehkä siellä on kuitenkin 2-3 kertaa isompi potentiaali, että mitä me saadaan tällä, esimerkiksi just sen luovuuden, vireystilan, niin kuin yleensä fiiliksen kautta, niin enemmän. Ja sen osoittaminen niin kuin Excel-taulukossa on tietenkin vähän vielä monimutkaisempaa, mutta ehkä sitä puolta haluaisin alleviivata, että se on sellaisia asioita, mitä nämä jutut tuo myös. Kyllä. Ja sitä on äärimmäisen vaikea tosiaan mitata. Mutta aika sama meilläkin, kun Heikki sanoi, että muutenkin sairaus tai nämä kulut on pienentynyt tänä vuonna just sen takia, kun varmaan ei ole mitään tavallaan ylimääräisiä tutkimuksia, kun on halunnut mennä tai muuta. Et vaikea ennakoida tai tarkkaan luku vielä antaa, mutta varmasti uskon, että on ollut positiivinen vaikutus näihinkin. All right. Ikäväksi me joudun tässä varmaan nyt tekemään steittaamaan näin, että meidän webinaarin aika on nyt kulutettu ja käytetty ja jälleen kerran juttu olisi sitten pidempäänkin, että täytyy harkita varmaan 1,5 tunnin niin webinaaria. Kiitoksia kaikille ja tosiaan saa lähettää kysymyksiä, jos tulee mitä tahansa, niin tyhmiä kysymyksiä ei ole koskaan valmennusmatkoilla eikä muutenkaan, että täällä ollaan että valmiina auttamaan, että mitä tahansa niin saa kyllä lähettää ja kysyä. Kiitos teille kaikille, että tulitte paikalle ihan mahtavia juttuja olette tehneet. Toivottavasti mahdollisimman moni saa tässä koppia ja pääsee viemään näitä hyviä, hyväksi laittuja malleja omiin työpaikkoihin. Kiitos. Kiitos.